Kiitos. Jo kauan aikaa sitten taakse jääneen tragikoomisen yksityiselämäni käsittämättömiä vaiheita olen häpeämättömästi käyttänyt hyväkseni uusia ralleja matkan saattaessa. Tästä ei nyt aivan tuoreimpana esimerkkinä seuraava biisi, joka tuli lintattua listaan jo vuonna 1986 lauantai-ilta. Vai teille kultasein? Hän vastasi minua silmillä. Tuolla näin, ja lähdetään onnun ovin miehelle. Vitoisen, koska olin viimivoinen. Hän asui näin. Soittaakseni etenkin, koska herrasmiehen tekee niin. Sitten mieleni rohkaisin, ja häntä hellästi suutelin. Hän vei minut sisään, rempemme pesään, ja sai minut onnesta sekaisin. Lattialta patteeni keräsin, ja juuri kun joku tuli eteiseen näin, yöpöydällä sormuksen. Ja kilometrin ainakin juoksin halki kaupungin. Sitten pysähdyin ja pukeuduin ja jatkoin kävelyä.